Tämä on suomalainen syysmetsä. Tällaisessa metsässä kokenutkin retkeilijä voi joutua ongelmiin, mikäli ei ole pukeutunut oikein. Oikeanlainen pukeutuminen estää kosteuden ja kylmyyden vaikutuksen, jotka voivat olla jopa kohtalokkaita. Nyt esittelemme teille oikeanlaisen pukeutumisen, jolla selviää olosuhteissa kuin olosuhteissa. Tässä on Tiia. Retkelle lähtiessä Tiia käyttää teknistä aluskerrastoa, joka siirtää kosteuden pois iholta, jotta ei kosteus pääsisi iholle. Se pitää Tiian lämpöisenä. Aluskerraston päälle Tiia pukee lämmittävän fleece-kerraston. Fleece-kerraston tehtävänä on pitää Tiia lämpimänä. Fleece on yksi parhaista välikerrosmateriaaleista, koska se pitää lämpimänä. Kuorikerros on tärkein vaatekerros, koska sen tehtävänä on suojata tuulelta ja vedeltä. Jos hyytävän tuulen ja kosteuden yhteisvaikutus pääsevät iholle, vaarana voi olla hypotermia. Siksi Tiia on pukeutunut lämpimään Gore-Tex-asuun. Tämä on vaelluskenkä. Vaelluskengän on oltava jämäkkä niin pohjasta kuin varrestakin, jotta se tukee nilkkaa, koska metsässä on runsaasti kiviä ja vaarallisia kuoppia. Lisäksi vaelluskengän tärkeimpiä ominaisuuksia on myös se, että se pitää vettä. Ennen kenkiä on syytä pukea sukat. Tiia käyttää retkellään saumattomia, jalkaan muotoiltuja sekä hengittäviä vaellussukkia. Ne takaavat jalkojen hyvinvoinnin matkalla. Ja nyt olenkin valmis lähtemään retkelle. Siinä meni malliretkeilijämme Tiia, joka näytti sanonkuvailemattoman tyytyväiseltä, johtuen tietysti oikeanlaisesta pukeutumisesta. Täällä näette kuitenkin väärin pukeutuneen retkeilijän Friidan, joka näyttää myös sanonkuvailemattoman tyytyväiseltä, johtuen kuitenkin todennäköisesti alkavasta hypotermiasta. No mutta tässähän on hyvä taukopaikka. Nyt Tiia saapui taukopaikalle. Tauon ajaksi Tiia ottaa repustaan taukotakin, jonka tehtävänä on pitää Tiia lämpimänä tauon ajan. Lisäksi Tiia on pakannut reppuunsa kuivia alusvaatteita, esimerkiksi aidan. Kyllä sinäkin takin jo tarvisit! Retkeilyn pukeutumisen A ja O on siis kerrospukeutuminen, johon kuuluu hengittävä alusasu, lämmittävä välikerros sekä kuorikerros. On myös huomioitava hyvät kengät ja tietysti talvella pipo ja hanskat. Tässä kaikki tällä erää.
Lisää pukeutumisvinkkejä voi katsoa esimerkiksi hygienia- ja terveysvideosta.